Sillä haimilla merkki hieman vaihtuu, katsotaan väärän jälkeen tullaan kotipesään niin kuin tullaankin. Vastani lyönti keskisaumaan, mutta siellä on Hannes Pekkinen tiellä. Heittää kyllä vaikean heiton ja sillä kyllä Ville Pesu kiitää sitten kotiin, kun hän merkata. Toisella tullaan kolmosluukkuun ja se sirvahtaa sieltä puolittain läpi. Saako Jussi Koronen katki? Kyllä saa, mutta siellä ehtii Matti Latvala kolmospesälle, joten Kouvola saa vielä paikan lyödä sen voittojuoksun tässä. Patrik Wahlstein kotiuttaa Tommi Mäen. Kuorossa Matti Saukon viimeinen lyönti väärän ottaa pois ja lyönti menee kakkosluukusta läpi ja Kouvola voittaa tämän toisen jakson. Matti Saukko puhkaisee viimeisellä kakkosluukun ja vielä kiertää kenttää siitä ja näin lopulta 1+3 lyö Matti Saukko tähän 4. Ensimmäisellä Nikkanen lyö kumuran keskelle taakse Jussi Korosen edessä, se menee takaa läpi. Minne asti pallo meneekään, se menee mainoksien alta sieltä ja nyt on Nikkanen kakkospesällä. Ja sinne jääkin takatilanne ja yksi juoksu tulee tällä Teemu Nikkasen kumuralla, joka pomppaa. Puolikorkea syötö antaa Aapo Komulainen, Patrik Wahlstein lyö sinne Hannes Pekkiselle maihin. Ja Matti Latvala tulee sieltä puolikorkealla syötöllä ja näin Kouvola kaventaa jo 5-2. Patrik Wahlstein heittää vain korkeasta syötöstä palloa. Mistä saa paloa, että Latvala oli sen verran hyvin tulossa sieltä kolmoselta. Sitten toisella tullaan, Saukun lyönti epäonnistuu ja jää Elmeri Purmosen hanskaan, mutta heitto on kotipesään vaikea. Heitto on vaikea kotipesä ja siinä Jymy purnaa estämisestä ja nyt siellä on hieman kalapaliikkia kotipesässä ja tästä keskustellaan sitten tuomarista johdolla, että oliko siinä estäminen.